No niin, jos muuviks tässä taas terve ja tervetuloa Anthem-nimisen pelin pariin. Ja mä pelaan nyt tätä Xbox 360 kapulalla ekaa kertaa. Ja mä oon siis tätä peliä pelaillut ennemmin, mutta mä oon pelannut näppäimistöllä. Nyt mä koitin vaihtaa kapulahan, koska tuntuu, että tää on enemmän kapulapeli ja tää on sellaistakin mättöä. Tää on tällaisella javelinillä mässäilyä, tää on eri luokan näitä tämmösiä javelinia. Ja tota, tää on sellainen mättöpeli, jos näin voi sanoa, ja tässä voi niinku forgea, mennään forgea, mihin on aama, en osaa tätä Xbox 360 kapula leijuttaa, en muista mikä on mikäkin nappi tolla lailla, että mikä nappi te kattoa. Niin, mä voin tästä vaikka näyttää pari näitä javelin ja mennään yytä, mä voin vissiin näyttää kaikki, eikö ei, mulla vaan nää kaksi. Elikkä tässä on Ranger ja Storm, kummakin on tota niin, no tää on Storm, mikä on tällä hetkellä, tää on tällainen elementtien osaaja niin sanotusti, ja Ranger on tämmönen, saako sitä se katsottua sitten sitä, näyttäisikö se minkälainen se on. Tässä on erilaisia näitä tämmösiä javelinia, että me halutaan muuttaa, koska tälle voi mites näitä niinku vaihdetaan näin. Elikkä näitä aseita täällä voi niinku craftata esimerkiksi RB tuolta. Voidaanko me craftata näistä mitään? Tässä on kaikissa semmoisia huutomerkkiä. Ei me vieläkään meillä tarpeeksi osia mihinkään näistä. Saa aina salvakeen kaikki osat, mutta mä en ole varma, niinku, kun tässä on sillä lailla luuttia, sitten kun saa niinku ennäs tehtäviä tehdyksi. Niin tota, no joo, mennään nyt vaikka tälle, koska mä en nyt opin tätä hyvin pelaa, eli B-tä pohjassa. Tässä tosi usein pitää jotain nappia pohjassa, että sä et voi käsittää sen takia, että sä et voi niinku vahingossa painaa jotain nappia. Mennään tässä niinku itse tehtävään. Tää on tämmönen niinku multiplayer-tyylinen peli, mutta tässä on myös tällaista niinku singleplayer-osaa, että tää on vähän sekä että, tältä voi niinku, täällä on eri niinku näitä henkilöitä, joille voi jutella ja kaikkea niinku, mutta kaikki ei oo demossa saatavilla kuten tuokaan. Niin mennään tänne meidän javelinin sisälle ja mennään hoitamaan vähän tätä mättöhommaa. Eli ensimmäistä kertaa tällä kapulalla sitten tätä mättöä, että mitä tästä tulee, kun mä en tiedä yhtään mikä. Onneksi se näyttää ne napit tuolla, mutta mä... Ja tässä on autoaimi päällä vähän niinku automaattisesti myös tota niin tuolla... Mennään vaan launchilla X:ään. Se on normaali vaikeustasolla mä oon pelannut ja... Mennyt aina sinne tehtävään, mitä tuo on ehdottanut. Mennään tuonne Forttiin, eli tää on nyt matchmakingia. No sen verran tämän latausruudun aikana voi muuten sanoa, että tässä nyt joutaa paremmin keskittyä tähän puhumaan. Eli tää on tosiaan demo, ja 22. päivä tulee tämä niin kuin varsinainen itse peli pelattavaksi meille peruskansalle. Ja mähän sain tämän pelin koodin uuden näytönohjaajan mukana, taikka saan. Se näytönohjaajan ei ole vieläkään tullut. Muveksi tämä kanavalle tulee siitä sitten, kun sen mä saan. Ja tuota... Siinä mukana tulee koodi, jolla mä saan joko tämän Anthemin tai pleikka, ei kun Battlefield 5, kun se nyt olikaan. Ja tota niin, eli milläs tämä napit menee? Okei. Ei pötkönen. Mä en yhtään osaa näitä. Y on niinku tuolla yö. Okei. Okei, Y lyö, sitten left. Tää on niinku tuo ukkonen systeemi, ukkosjuttu. Tuolla on tuo jää. Juu, pitäis vissiin varoa näitä ihme miinoja. Hyvin alkoo. Mä tässä testailen vaan kaikkia nappeja, mä en edes hokaa, että tässä on näitä vihujakin. Voisin sanoa, että ei tää on mun peli kapulalla pelattavaksi. Joten skipataanpa siihen, kun pelataan taas ilman kapulaa, koska... Ei pysty. Mä jotenkin ajattelin, että tää voisi olla parempi peli kapulla, kun tää on tällainen third person shitti. Tää on niinku, että kun FPS-pelit yleensä on paljon parempia, niin kuin näppäimistöllä ja näin. Ja... Mä jotenkin ajattelin, kun tässä on muutenkin tuo autoaimi, että no tää voisi olla parempi kapulalla. Ei. Mä perun sanani. Mä perun ehdottomasti sanani. Ainakaan, no mä en, toki siinä on, että mä en osaa ja mä oon niin tottunut pelaamaan, että mä oon niin PC Master Race kuolla ja voi mä... En oikein oo kapulla pelaaja, niin joo, me palataan takaisin näppäimistöpelailuun. No niin, nyt ollaan hengissä ja nyt mennään. Osaakin nää napit taas. Vaikka tätä on tullut pelattua ehkä joku, ei silti hirveen monta tuntia kuitenkaan, mutta osaa paljon paremmin jo näin kuitenkin. Minä? Täällä on edes vihuja. Koitetaan tehdä, ehkä pitäisi tehdä semmonen parhaat palatut. Tänne pitää ainakin tuoda relikkejä, sen mä tiedän. Tästä pelistä. Tai tästä tehtävästä. Tää on sellainen tehtävä. Ja täällä on
Mayhemia ja sitten sinne vaan. Näin, tää on tätä miten tää piti mennä. Oi, nyt ei näin, että... Onko, mikä tää vaikeus tos on? Vähän tiputtiin. Tää stormi on siitä huono, että täällä on tosi vähän armoria. Tää tippuu tosi nopea alhaa. Helttiä armoria. Tosi vähän, että... Joo. Täällä on tällainen armori-ominaisuus, kun mä leijun tällä, niin mulla on enemmän armoria. Pitäis muistaa leijua aina. Pitäis muistaa aina pitää mä oon kuullut, että pitäis aina pitää jalat kunnolla maassa. Ei leijuta, mutta vissiin tää peli on vähän erilaisempi ainakin tällä classilla. Tai nimenomaan tällä classilla, tai javelinilla, nää javelineksi kutsutaan. Tuo on tollanen, mä jäädytän sen. Jäädy, paskapää! Miten se ei nyt jäädy? The die. Sitouta siitä! No, kuule. Oot lovi. Mäkin oon lovi, mutta sä oot vielä lovi. Kuole legendary shitti, vai mikä sen nimi on? Ei tuolla oma mais. Ui, apuja tulossa. Ui, en kerin. Toi interceptorikin, toikin on hyvin mielenkiintoisen olon. Siellä. No niin, nyt päästiin eteenpäin. Nyt pitää näistä hakea noin. Joo, hyvä, sieltä mentiin hakemaan ja onko joku täällä on. Ja sen ne pitää tuoda tänne. Bring them here! Jos ne edes kuulit. Mun mielestä teillä oli toi pussotalkki, mutta musta tuntuu, että tähän demonstrasi jotenkin toimi. Koska mä en oo kuullut yhtään mitään kenenkään ääntä ikinä niinku, että ne olis puhunut. Että ne mitään puhunut chattiin. Mä heitän flareja, niin tässä voi noita emoteja. Tää on kolme eri emoteja, joita voi tehdä ja niitäkään ei voi spämmätä. Siitä saatiin lootteja. Saatiin se hiljennettyä. Let's hit the road! Niin sanotusti. Elikkä lentämään. Ne napit on jotenkin jännitettä. Tääkin tapahtuu niinku Space ja Shiftin avulla ja näin. Mutta mä tykkään tästä pelistä tosi paljon ja mulla on tulossa varmastikin jonkinnäköistä Let's Play pelaamista tästä ja jotain tällaista, koska tää vaikuttaa just tällaiselta mukavalta mättöpeliltä, mitä tykkää pelata, että se on niinku silleen mukavan paljon actionia, mutta tää demo nyt on vähän ehkä tämmönen vajaa, tai jos koko pelissäkin tulee olemaan vaan nämä klassit, toki tähän tässäkin niinku onks se, tai niitä javelineja onks, monta näitä nyt sitten oli? Paljon. Mutta ei tarpeeksi paljoa, olisiko ollut 4 vai 5. Mutta voisi olla paljon enemmänkin. Nyt edetään ja täällä on... BOOM! Tää tässä on kivaa, kun saa oikein kunnolla laittaa jutut soimaan, mutta tää on meidän interceptorian... Niin tuhoaja, kun se vetää meleellä niin kovaa ja se vaan niinku tuhoaa kaiken edestänsä pois, että... Siinä on kyllä... Mia hyviä puolia! Mutta on näillä muillakin. Ja sitä, mä oon ihan niin alkuvaiheessa, että mulla ei oo mitään superhirmuteho tykki mega ultra aseita. Mutta on nää silti niinku... Tämä on kiva! Minnehän ne omat meni ihan tänne? Niin joo, tästä pitää mennä tänne veteen, että täällä tulee sellainen... Tää oli aika paska tehtävä suhteessa. Niin, jotta semmonen, että connection problem, että server has shut down, että... Hei, kai siinä koitetaan taas uusiksi, jos päästäis vaikka eri tehtävä, eli koitetaan, ettei jotain tästä tuota Fort Tyrias-juttua, eli vaihtaa. Mä en edes oo tiennyt, että täällä on free play, ja täällä saa valita eri, että se kartas, niin me ollaan nyt tuolta Tyrant Mainia, niin mennään sonne free playhin. Onko täällä vieläkin jotain? Ei, tää kartta on tämmönen, tää on toki vaan demo, ja täällä on aika paljon ja muutakin sitten, mutta mennään tuosta, ja onko se sitten... Täällä ja FL Lounge. Jaha, täällä ollaan, mitähän tässä on niinku... Ahaa, tässä on niinku meidän linnake, tai tämä niinku... Ja kai me mennään jotenkin niinku suojelemaan tätä. Tää on free play, täällä saa... tehdä käytännössä mitä tykkää, mutta onko täällä sitten vihollisia, niin sitä en tiedä, mutta... Ainakin päästään tutkimaan tätä maailmaa. Kivahan se olisi, että täällä pääsis oikein... tuhoamaan mättöä, tuo BOOM! Tuo on niin mukava tuo yksi spesiaali, mutta tää on vähän tylsä. Tää on vähän tylsä tää jäädytys juttu. Minkä takia mä sain siitä jotain? Ahaa, pitääkö tuo tuli sammuttaa? Harvest parts, ahaa täältä löytyy... Niin me saadaan niitä aseen osia voi löytää täältä. Okei! Saadaan joskus mikä siinä meni? Saadaan joskus upgradeattuakin tätä meidän... Tai meidän aseita ja... Täällä on joku punainen, täällä on vihollista. BOOM!
vähän pahempi vihu, se ei kuollut tuohon mahtitykkihinkään. Boom, suoraan mai. Mitäs täällä? Mennään ihan täällä maita pitkin, niin sitten me löydetään vihujakin ehkä paremmin. En tiedä minkä mitä täällä pitää mennä ja mikä tässä on niinku käytännössä tehtävänä ja niinku miten täältä pääsee sitten niinku käytännössä. Oh, tosta voi harvest organic. Siitä saat jotain materiaalia. Tää on käytännössä siis pääasiassa tämmöstä niinku harvestausta sitten ja tämmöstä tää free play. En minä tiedä. Näin mä jotenkin olettaa se. Mä niinku näytin nyt tätä demoa, että minkälainen tää on ja sitten kun mä saan sen koko pelin, niin toivottavasti silloin jo olisi se uusi näytönohja, niin graffat olisi vielä paremmat ja sitten koko peli, niin siinä on paljon enemmän kaikkea. Kun tässä voi tosiaan niitä aseita craftata ja kaikkea noita craftata, niin sitten on paljon enemmän craftattävääkin ja oi. Maltan tuskin odottaa, että pääsen kyllä tätä peliä enemmän meihin mittämään, eli RTX näytönohjaimien joukossa tämä on mahdollista saada niin kaupan päälle ja muuten tällä pelillä on hinta olisiko 40 jossain CD-kiissä, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin minä kiitän kuittain ja jää tänne mäiskimään näitä. Se olisi moi. Piu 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 piu. Moi. You down a Titan. That's fantastic.